Ciao, mä oon Simon Höpöpö, tervetuloa Skyversen pariin. Ollaan Hypixelissä, mä laitan nopea äänet itseltäni niin kuulokkeista päälle. Noin. Mä siis nyt ongitin ton ekan tapon meille. Kalastelen tappoja meille. Joo, näin se kuuluu sanoa. Mut joo. Tänään ei tullut Hunger Gamesia, koska kukaan ei pyytänyt. Ei vaan. Ei vaan ollut niinku mut ja kuvata tänään Hunger Gamesia. Tänään tuli aamulla niin veemäinen Soul-tiimi vastaan. Siis niinku ihan oikeesti suomalaiset tiimaassa Soulussa. Onks mun mikä Fovi? 95. Ja mä ajattelin, että mulla on 75, kun mä pelasin aamulla 75 Fovilla. Tänään mä ihan aamulla, mut niinku en mä tietenkään ennen koulua. Tänä, kyllä se oli ennen koulua. En mä tiedä, miten mä selitän. Mutta alkaa please välittäkö. Siitä, mitä mä selitän. Välittäkää siitä, mitä te itse selitätte. Että mitä selitätte vaikka äitille, että tapoitte Skyversissa jonkun ihmisen. Ihan sama missä tilanteessa, niin tappaminen on väärin. Ja ketut. Älä pelaa tappopelejä. Ne on mukavia. Mulla ei ainakaan tullut just voice crackia. Mä oon opetellut aika hyvin aina näitä hotkeyitä. Hotkeyjoita. Toisin sanoen näitä. Kuole. Vitsi jos mä osuisin. Herran jumala! Sä kuoli nopea. Niin, eli näitä näppäimiä. Onko missä se jatkuu näin? Se on tossa. Näitä on puuhakki. Mennäkkä. Missä vika jatko? Vitsi jos sä osuu tohon. Huh, en kuollu. Okei, se on minä ja toi. Mä en tiedä miksi mä käytän mun Berliin noin tyhmästi, mutta jokaisen luomat käyttää tarkoituksensa. Mennään nyt äkkiä tästä ylös ennen kuin toi povaa meitä alas. Mennään tähän, niin se ei voi povaa meitä. Sitten mennään tänne ylös. Mennään refillä 37 sekunnin päästä. Ja yritetään saada Ender Pearli. Wow, tuossa tuli niin paljon. Sulla on sun power 1 povi. Vitsi, nää lumipallotkin tekee sulle yhtä paljon lämää. Miksi sä lähdet lumipalloja pakoon? Come on, koita nyt edes. Kato. Katsokaa. Jos se lähtee sinne alle, koska se ei tykkää mun lumipallospämmistä. Mitä aiheuttaa? Mitäs bowspämmit? Mä en ainakaan ollut just lähellä hypätä tosta alas. Mut. Nyt se sitten flillas. Joo, kiva. Parempi ase ainakin. Aika reilustikin. Perlee, nice. Tarvitsen tuolla paljon perlee. Prottu IV ihan sama ei vaihdeta, koska se on riski. Altista puuhaa. Saatiin paljon arroveita, mutta ei vieläkään yhtään bovia. Mä haluun nyt sen bovin. Only 5 minutes tässä. One 5 minutes. Okei, nyt se on ihan vitsinen kuolle. Kuollu. Mä en tehnyt mitään. Mä oon tuon näkki. Katsotaan minne me päästään. Pudotti just. No mut GG, kiitos kun katsotte, painakaa pelkkiä jos pelkkiä tähän. Nähdään seuraavassa videossa, se olisi. Ciao. Ja tää oli muuten eka peli, minkä me tänään pelasin Skyversissa. Where these niggas trying to kill